昨日覚えた。してたの見なきゃいけなかった。ラスラ。さよなら。Kyllä se antaa se vaan arvoa. Niin, se voi tulla joskus. Sieltä ei saa tulla neljää. Niin. Sieltä tuli äsken viisi ainakin. Joo. Tuli viisi peräkkä. Haluatko ottaa alustasarjan? Mielelläni ottaisin alusta kyllä. Joo. Jos saa. Saa. Koska se, että ei saa tulla kolman peräkkä. Joo. Eli. Nolla. Valmistajalle vähän viesti. Joo, siellä on nyt se. Siellä voi olla, että on joku vähän vaihtaa, monta siellä nyt on. Kyllä mä sinne laitoin panoksen, voi helppi. Okei, tää on.